yleisesti koskettaa nyt näitä kokoomuksen ja perussuomalaisten tekemiä uudistuksia. Eli nämä Kelan asiakkaat, niin oli laskettu, että ei kannata niin kuin ottaa ainakaan sellaista väliaikaista työtä vastaan. Eli Kela on sitä mieltä, että nämä uudistukset ei saa kansaa töihin. Vakituisen paikan vastaanottaminen kannattaa. Totta kai, se onkin varmaan kannattavaa, mutta kun ei niitä sellaisia vakituisia duunipaikkoja ole. Mutta tällainen, ensi juhannuksen on mielenkiintoista nähdä, eikö kaupat silloin palkkaa aina näitä sesonkityöntekijöitä, mitkä niin kuin tekisi sitä työvoimaa silleen, että ne saadaan ne hommat hoidettua, kun silloin on kaikki kesälomia ja kaikki ihmiset käy ostelemassa, kaiken näköisiä tarvikkeita lähtee mökeille lomailemaan ja sun muuta, niin siinä käy silleen, että voipi olla, että niitä duunareita ei sitten välttämättä löydykään, kun siitä rangaistaan. Eli miten meni kokoomus ja perussuomalaiset ja koko hallitus niin kuin omasta mielestä? Nyt kun tässä on tällainen vaikutus, niin sehän vaikuttaa sitten ihan kaikkeen. Ja mun semmoinen villiveikkaus on, että verotulot tulee laskemaan. Me ollaan Suomessa sellaisessa tilanteessa, että toi vero-optio on jo käyty läpi, se on käyty jo pitkän aikaa sitten läpi, mutta nämä vaan näivettää entisestään tätä tilannetta. Mun villi veikkaus on se, että Suomeen tulee nälänhätä. Se johtuu siitä, että täällä jatkuvasti vedetään alas tiettyjä asioita, kuten omavaraista ruoantuotantoa ja yleisestikin ottaen omavaraisuutta monessakin asiassa. Esimerkiksi sähkön toimitukset ja sähköyhtiöt ja onhan ne väläyttänyt tieverkonkin yksityistämistä. Sitten kun mä sanon, että nämä on kyllä niin pihal nämä meidän päättäjät, että voi vittu. Mutta siis niin kuin, niin ja miksi? Sen takia, että saataisiin niin kuin viivan alle parempaa tulosta. Ongelma on se, että täällä jatkuvasti väsätään lakeja ja asetuksia, jotka tekee lisävelvoitteita ja myöskin näin ollen lisäkuluja. Perustetaan aina joku helvetin viranomainen jonnekin. Joku virkamies kyttää, että onko kaikki nyt käyttää punaista pipoa. Punaisia pipoja pitää käyttää siitä ajasta sinne aikaan. Ja siihen perustetaan sitten joku saatanan ministeriö tai joku putiikki ja pytinki jonnekin, mihinkä palkataan kaiken maailman apinat, sitten tekee hyvällä rahalla töitä. Ja niin kuin vähän kuin tämä hyvä veliverkko, tämä hyvinvointialuehomma. Niin sinne nyt valittiin taas sitten niitä apinoita tuonne vahtimaan niitä asioita, miten näitä mennään sitten nämä johtajat ja aluejohtajat ja apulaisjohtajat ja sivujohtajat ja tasepäälliköt ja mitä paskaa siellä nyt sitten onkaan. Aivan turhaa paskaa. Niin tehdään tuommoisia kalliita rakennelmia ja tehdään tuollaisia hillotolppia oikein rakentamalla rakennetaan, niin tällä tämä Suomi saadaan kumoon. Mutta joo, siis täällä pitäisi, jos me haluttaisiin saada oikeasti talous täällä Suomen maassa kuntoon, niin me tehtäisiin silleen, että me, Sipilän hallitushan muuten yritti vähän niitä kaiken maailman, mikä se oli, norminpurkutalkoot, miksikä ne sitä sano. Mutta eihän se, saatana kun siellä on idiootteja tuolla Brysselissä, niin riittävästi, ja sieltä tulee kaiken maailman aivopieruun, niin eihän toisi paljon hallitukset paljon merkkaa mitään. Mutta siis tilannehan on se, että täällä pitäisi oikeasti niin saada tätä hölmöyttä kevennettyä ja
ja tota, kaiken maailman perkeleen määräyksiä pitäisi saada vähän köykästettyä just tällaisilla, korkki pitää olla jumalauta kiinni, niin sillä tehtiin monta miljoonaa ylimääräistä menoa. Olisiko tässä ollut niillekin rahoille jotain muutakin käyttöä? Siis samaan aikaan korotetaan veroja, että yrityksillä oikein menee helvetin huonosti. Siis isollakin yrityksiä. Toivottavasti se Vatserin karkkitehas ei muuten tule Lahteen. Se olisi ihan hyvä terveinen tuolle Mika Karillekin ja ketä täällä nyt näitä on. Petteri Orpoa ja mikä tämä on nyt tämä muija, se perussuomalaisten, tämä valtiovaran Riikka Purralle. Se olisi oikeasti niille ihan kiva semmoinen terveinen siitä, että ei nyt ihan mennyt silleen niin kuin viimeisen päälle hyvin, vai miten meni omasta mielestä juttu. Ja mä toivon syvästi, että sitä karkkitehdasta ei tule. Perustuen tuohon arvonlisäveron nostoon ja karkkimakeisveron nostoon. Tämä on ihan pimeätä touhua, mitä täällä tehdään. Sekin bisnes saadaan, kulkaas tuonne Viroon pyörimään, että ihmiset hakekoon karkkinsa, sieltä on halvempaa. Ja tota, niin, tuli muuten mieleen tästä hommasta, että nyt kun ne on niitä tota, keskioluja, näitä veroja on tiputeltu, niin ei kai vaan tämä nyt ole alkusoitto sille, että pistetään alko matalaksi, ja sehän on mitään helvetin kallista pitää noita alkoja tuolla. Nehän joutuu maksaa vuokraa ja henkilöstöä sun muuta, niin annetaan kenkää kaikille Alkon työntekijöille ja sille kalliille hallitukselle ja tehdään siitä vaan semmoinen, tai ei tehdä siitä yhtään mitään. Hommatko itse viinansa ja pistetään ne tonne kauppoihin myyntiin. Ja valtio edelleen saa kerätä verotulot sieltä ja jää kallis myymäläverkko niin kuin rasittamasta siitä. Ei se mikään halpa kierros meinaa pitää tuollaista alkua pystyssä. Veikkaan, että siihen mennään vielä. Uskokaa vaan huvikseen. Alko helvettiin ja viinat ja viinit tonne kauppoihin ja vahvat liköörit ja kaikki Alkon kama tonne noin kauppoihin vaan. Tai sit perustetaan sellaisia yksityisiä isoja myymälöitä ja ne saa jonkun X pikku prosentin siitä ja näin. Mutta valtio säästäisi siinä, niin ei tarvitsisi maksaa sitä Alkon ylläpitämisestä yhtään mitään. Verotulot tulisi joka tapauksessa sieltä niin kuin valtion kassaa. Ja muut tekee homman. Tämähän olisi paljon järkevämpää. Ettei vaan olisi sellainen juttu mielessä. On vaan käynyt mielessä sekin, että näinhän se voisi toimia se homma ihan hyvin. Miksi meillä pitää olla alkoholiliike erikseen? Sekin on muuten semmoinen hyvä kysymys. Mutta joo, siis rakennusliikkeitä menee konkurssiin johtuen siitä, että kustannustasot on niin suuret. Toisaalta myös tämä on kyllä yksi semmoinen helvetin illuusio tämä koko yhteiskunta täällä, kun täällä vaan niin kuin koko aika tehdään ja tehdään ja tehdään semmoisessa ikuisen mällin harhassa. Tehdään vaan täällä niin kuin kaiken näköistä tekemisen ilosta. Sitä todellista tarvetta ei välttämättä ole. Mä oon edelleen sitä mieltä, että se Nastolan terveyskeskus, kun siihen piti tehdä se helvetin pytinki siihen viereen. Siellä oli kuulemma sisäilmaongelma ja huono ilma ja ihmisillä oli pääkipeä ja näin. Niin mä olen aivan varma, että sen olisi saanut korjattua sen vanhan terveyskeskuksen semmoiseen kuntoon, että kaikilla olisi ollut hyvä olla. Ja kohtuu halvallakin. Mutta sehän ei taas tietysti käytännössä onnistu se kohtuu halvalla, kun tota, kielletään. Siis rakennusmääräykset. Nämäkin on yksi perkele muuten nämä rakennusmääräykset. Et saa tehdä tota, pitää olla etukäteen suunniteltu kaikki. Juu, totta kai ne pitää olla vähän etukäteen suunniteltu, ei siinä mitään. Mutta siis niin kuin kaiken maailman helvetin lämpödirektiivejä. Eikö se riitä, että lämpö pysyy sisällä, ei niitä tarvitse sen kummemmin ihmetellä. Ja tota, erilaisilla määräyksillä tehdään sekin ihan tosi kalliiksi. Sen takia kannattaisi muuten vanhoja rakennuksia suosia. Niissä on vähän semmoinen, miten mä sen sanoisin, semmoinen rennompi meininki. Että jos on 60, 50, 40-luvun kivirakennus, niin sähkötkin on niin mukavaa, että on nollattuja pistorasioita ja sun muita. Ne saa päivittää kyllä nykyaikaisempaa, mutta ei tule hirveä ressi, jos ei ole se saatanan
keli joka paikassa mahdollisesti pyörimässä, on halvempaa vetää johtoa. Tota, no joo, ei nyt, toi nyt oli vähän vitsiä, mutta siis niin kuin tarkoitan sitä, että sitä helvetin normia, normi tulee joka paikassa ja sillä saadaan kalliiksi. Mutta joo, summa summarum, Kela oli tutkinut, että ei kannata ottaa duunia vastaan, että siinä ei niin kuin voita. Että en tiedä sitten, vaikka täällä meille kovasti väitetään, että nyt on tämmöinen homma, että ihmiset duunii, niin kyllä tässä varmaan vielä tulee tämän hallituskauden aikana vielä varmaan jotain tiukennuksia, mä veikkaan, niin kovastikin saattaa tulla. Että alkakaa vaan nyt ihmiset niitä sorkkarautoja kaivelemaan ja tuollaisia selviytymisvaihtoehtoja ja strategioita, alkakaa kasvattamaan porkkanaa ja tällaista. Kun vaikka joku oli sanonut, että auringonvalolla elää, että kun ottaa vaan aurinkoa, niin se, siitä tulee kaikki energia, niin se ei välttämättä ihan ehkä, tai voisi ehkä vähän aikaa toimia, mutta ei se pidemmän päälle kyllä varmaan silleen pysy elossa. Siinä on taas teille ihmiset pohdittavaa vähäksi aikaa ja ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa teille itse kuullekin. Mä tulin hakemaan nimittäin tuota kameraa, mä oon noihin tuon kameran tuohon. Mä kävin äsken koirat kusettamassa. Niin eikö tuolla kävelee kaksi, tai yksi poliisi kävelee tuolla rauta, tuolla kiskoilla jostain syystä. Ja ei ne mulle suostunut sanoa, mitä siellä on tapahtunut, mutta se käveli tuolta niin kuin Kouvolan suunnasta tuohon entisen ylikäytävän kohdalle, ja siitä lähti Maijamerkkinen auto ajelee tonne päin. Tämän puolista radan vartta käveli. Eihän sitten tiedä, mikä nyssäkkä, rahanyssäkkä tai mikä nyssäkkä siellä onkaan radan varressa. Ei koskaan voi tietää. Ei ne mulle kertonut, mitä se on. Niin just silloin on kamera tuossa noin. Toho jäänyt, tonne noin. Ja puhelin oli latauksessa, kun oli akku loppu. Eli en saanut teille mitään kuvattua sitten tosta. Olisin niin mielelläni taas näyttänyt poliisityötä. Siis älköä nyt kukaan luulko, että mä niin kuin väheksyn tuota poliisin olemassaoloa. Se on ihan hyvä, että se poliisi on olemassa ja vähän kattelee esimerkiksi noita tieliikennehommia tuolla ja ihan suurimmat, pahimmat niin kuin rospot lyödään linnaa, mutta se, että jotain mopopoikia niiden pärinää tutkitaan ja mitataan desibelimittareilla vittu, että päriseekö tämä liikaa, niin se on mun mielestä vähän niin kuin silleen, että eikö voisi olla parempaa tekemistä. Mut joo, tällaista tää on. Tällaista tää on, niin jatketaan. Olisi kiva saada poliiseja tänne joskus tänne lähetykseen, mutta eihän ne uskalla tulla tänne, kun ne saa kenkää. Kun, jos ne sanoo jotain epäkohtia ääneen, niin ne saa kenkää. Se on varmalta taholta muuten mulle sanottu näin. Monessakin otteessa mulle kerrottiin, että ei ne uskalla sanoa ääneen mitään. Mutta kyllä ne voi niinku keskustella ongelmista tuossa, kun ollaan tuolla noin, mutta tällaista tämä on. Ei saa sanoa ääneen epäkohtia, kun tulee kenkään. Eli miten helvetissä tämä yhteiskunta voisi niin kuin parantua suuntaan ehkä toiseen, jos ei niin kuin oikeasti nämä poliisit, mitkä sen nurjan puolen elämästä näkee käytännössä tuolla työnsä puolesta. Tai sanotaan joku sossumuijakin ja tällaiset. Niin jos ei ne saatana saa sanoa ääneen niitä asioita, niin miten tämä yhteiskunta tässä paranee. Sitten tuolla on noin saatanan 200 apinaa tuolla eduskuntatalolla ja nämä on niin kuin siellä päättämässä ja kukaan kun ei saa sanoa yhtään mitään, niin nämä tekee tällaista saatanan tyhmää päätöstä täällä. Hei, oikein mukavaa päivänjatkoa teille kaikille, jos ei niin kuin muuten riitä. Jatketaan harjoituksiin. Hei hei.